Oikein lämpimästi tervetuloa kaikille tänne kestävän kehityksen tulevaisuuspaja eli TUPA-hankkeen päätöstilaisuuteen. Ja seuraavan tunnin aikana te kuulette, mitä me ollaan opittu asukaspaneelin järjestämisestä työpajamuodossa ja parhaita oppeja siihen. Ja me tosiaan nauhoitetaan tämä tilaisuus, tämä esitysosuus ja sitten loppupuolella meillä on keskustelua, niin siinä kohtaa me pistetään nauhoitus poikki. Mä olen Sanna Rönkkönen, kehittämispäällikkönä Espoon kaupungilla ja tässä hankkeessa mulla on ollut suurina apukäsinä ja itse asiassa ketkä on pääasiallisesti pyörittäneet tätä hanketta, niin Suvi Jäntti ja Marika Taipalus ja mä päästän heidät ihan kohta ääneen. Ja he voi kertoa tästä vielä enemmän tästä hankkeesta ja tästä käsikirjasta, joka tässä hankkeessa on tehty. Mutta meitä kiinnostaisi tietää vähän, että ketä täällä on paikalla. Niin otetaan tähän alkuun tuonne chattiin sellainen pieni tutustuminen. Eli jos voitte sinne chattiin kirjoittaa nimenne ja organisaationne ja ehkä vastauksen kysymykseen, että miten hyödynnät tai voisit hyödyntää asukasosallisuutta omassa työssäsi. Eli lyhyesti otetaan semmoinen minuutin tauko tähän ja kirjoittakaa chattiin oma nimi ja organisaatio ja miten hyödynnät tai voisit hyödyntää asukasosallisuutta omassa työssäsi. Ja oikeastaan tässä vaiheessa nyt kun toivon, että kirjoitatte sinne chattiin, niin mä voisin kysyä noilta kollegoiltani Suvilta ja Marikalta, eli minkälaiset fiilikset teillä nyt on, kun tämä hanke on päättymässä? No, hyvin iloiset fiilikset tietysti. Tuntuu, että tosi mukava hanke on takana, jotenkin tosi intensiivinen rutistus. Tämähän on ollut lyhyt hanke ja paljon on siinä tapahtunut meillä, niin aika hengästyneetkin fiilikset siltä osin, mutta tosi mukavat fiilikset. Mites Marika? No samoin, että kyllä on ollut tosi hieno oppimiskokemus, että vähän haikeinkin fiiliksin tästä hankkeesta nyt sitten jäädään, mutta tosi hieno niin kuin kokonaisuus ollut. Että. Kiitoksia. Ja nyt chattiin alkaa tulla paljon vastauksia. Kiitoksia ja voitte kirjoittaa niitä vielä tämänkin jälkeen. Jatketaan eteenpäin. Ja tosi kiva kuulla, että miten hyödynnätte tai olette hyödyntäneet asukasosallisuutta. No tästä lyhyesti tästä ohjelmasta. Meillähän on nyt vain tunti aikaa. Mä kohta päästän kollegani vielä lisää ääneen. Marika kertoo TUPA-hankkeen esittelystä ja sitten Suvi kertoo tästä käsikirjasta, joka tässä hankkeessa on tehty ja poimintoja siitä. Ja sen jälkeen varataan ihan hyvin aikaa keskustelulle ja kysymyksille tuohon loppuun. Ja koko tämän ajan, tämän esityksen ajan, niin voitte lisätä tänne chattiin kysymyksiä ja me vastataan niihin sitten kootusti tämän esityksen jälkeen. Ja sitten tietysti lopuksi, kun on keskusteluosuus, niin voitte nostaa käden ja kysyä ja kommentoida myös niin. Ja tämä alkuosa tallennetaan, mutta ei enää sitä keskustelua. Ja tästä on tosiaan tehty tämä käsikirja ja tämä käsikirja me lähetetään kaikille teille toukokuun aikana. Sitten vähän tästä taustasta, eli minkä takia me ollaan haluttu kehittää tätä asukasosallisuutta Espoolla. Ja tämä lähtee ihan Espoo-tarinasta. Eli Espoo-tarinassa Espoon ensimmäisenä arvona ja toimintaperiaatteena on asukas- ja asiakaslähtöisyys. Ja Espoo-tarinassa painotetaan asukkaiden ja koko espoolaisen yhteisön osallistumista. Ja sen lisäksi meillä on isot tavoitteet. Espoo on sitoutunut toimimaan globaalina esimerkkinä YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisessa. Ja sitten me tavoitellaan myös hiilineutraaliutta vuoteen 2030 mennessä. Ja nämä molemmat tavoitteet on sellaisia, että niitä on aika mahdotonta saavuttaa ilman, että asukkaat on myös mukana. Ja oikeastaan tämä asukasosallisuus, asukaslähtöisyys, niin sehän on niinku kestävän kehityksen keino.
miten päästään sinne kestävään kehitykseen, mutta sen lisäksi on myös päämäärä. Ja me ollaan mukana myös tällaisissa kansainvälisissä missioissa, EU-missioissa ja kansainvälisissä hankkeissa, joissa edistetään kestävää kehitystä. Ja myös näissä hankkeissa tämä asukasosallisuus on hyvin tiiviisti läsnä. Ja näissä kansainvälisissä verkostoissa me myös ollaan paljon kerrottu tästä meidän TUPA-hankkeesta. Eli sillä tavalla pyritään viemään meidänkin oppeja eteenpäin. Mutta oikeastaan nyt mä päästän Marikan äänen, eli Marika, kerrotko meille perustietoja TUPA-hankkeesta? Ole hyvä, Marika. Kiitoksia. Eli niille, joille TUPA ei ole vielä kovin tuttu, niin koko nimi on tosiaan Kestävän kehityksen tulevaisuuspaja-hanke. Ja tämä on osa rahoitettu tuolta ympäristöministeriön kestävä kaupunkiohjelmasta. Aloitettiin tuolloin viime vuoden alussa ja nyt sitten tämän kuun loppuun hanke päättyy. Ja tämän hankkeen avulla pyritään kokeilemaan, luomaan pysyvä toimintamalli asukkaiden osallistamiseen tähän kestävän kehityksen työhön. Ja meillä on nämä 5 päätavoitetta ollut hankkeella, eli ensimmäisenä uuden osallisuusmallin kehittäminen ja kokeileminen kestävän kehityksen työhön, asukkaiden äänen vahvistaminen kestävän kehityksen työssä, kestävän kehityksen työn tunnettavuuden lisääminen ja siihen sitouttaminen, ja sitten vielä henkilöstön ja asukkaiden osaamisen kasvattaminen osallistavissa menetelmissä ja viimeisenä uuden mallin vakiinnuttaminen sekä skaalaaminen laajempaan käyttöön. Ja tässä sitten pähkinäkuoressa tämä asukasyhteistyö hankkeen aikana, eli koottiin tämmöinen monipuolinen asukaskumppanuusryhmä nimeltään kestävän kehityksen asukaskumppanuusryhmä. Kokoonnuttiin ryhmän kanssa yhteensä 8 työpajaan, joissa käsiteltiin eri kestävän kehityksen teemoja. Ja nämä työpajat sitten järjestettiin teemaan liittyvissä erilaisissa paikoissa täällä Espoossa. Ja työpajan välissä asukkaat sai vapaaehtoisia vihreä kädenjälkihaasteita, joiden avulla heitä kannustettiin toteuttamaan tätä kestävää kehitystä myös sitten omassa elämässään sekä levittämään tietoa siitä. Ja nämä työpajan tulokset tuli sitten kaupungin yksiköiden käyttöön sekä esiteltiin Kestävä Espoo-ohjelman ohjausryhmälle. Ja tällä asukasyhteistyöllä oli 4 tarkoitusta pääasiassa. Eli yhteisoppiminen työpajoissa kuultiin asiantuntija-alustuksia. Ja mä kuuntelen tässä just tämmöistä tilaisuutta ja ymmärryksen lisääminen oli toisena, eli dialogin avulla yhteinen ymmärrys lisääntyi sekä asukkaiden kesken että asukkaiden ja kumppaneiden kaupungin työntekijöiden välillä. 3. yhteys kaupungin työhön ja päätöksentekoon. Tämä oli tosi tärkeänä, eli asukkaiden näkökulmat ja ideat otettiin sitten huomioon kaupungin kestävän kehityksen työn suunnittelussa ja päätöksenteon tukena. Ja tuossa kestävä Espoo-ohjelmassa myöskin. Viimeisenä kädenjälkityö, eli toivottiin, että asukkaat voimaantuu sitten ryhmän avulla. Mä luulin, että säkin olit täällä. Toivomaan aktiivisena muutoksen tekijöinä omassa elämässä. Ai niin, sä olit kaupassa. Hei, tää kysy toi Minna. Onpa sulla hienot varmasti. Joo, jatketaan vielä sitten tästä. Eli tässä on tämä meidän huikea motivoitunut asiakaskumppanuusryhmä, tai osa heistä, ja saatiin hakemuksien kautta valita 25 espoolaista mukaan tähän kokeiluun. Yrittiin tekemään näitä valintoja sen mukaan, että asiakasryhmä edustaisi sit mahdollisimman hyvin Espoota minikoossa ja saataisiin mahdollisimman moninainen joukko. Ja ikäjakaa on kuitenkin ollessa yli 18 vuotta. Ja meillä tämä ryhmä pysyi tosi hyvin meidän mukana koko hankkeen ajan ja heillä oli pääsääntöisesti kiinnostusta tuohon kestävään kehitykseen. Ja työpajan suunnittelussa ja toteutuksessa tehtiin tiivisti yhteistyötä eri kaupungin yksiköiden kanssa. Tähän sit saatiin nämä kestävän kehityksen teemat valittua vähän niin kuin yhteistyössä. Ja tässä 8 teemaa valikoitui meidän näihin työpajoihin. Eli ensimmäisenä kestävän kehityksen tavoitteet, toisena luonnon monimuotoisuus ja lähiluonto,
kolmantena kiertotalous ja kestävät elämäntavat, neljäntenä energia, viidentenä kestävät kaupunkiympäristöt, kuudentena ruokahävikki, seitsemäntenä kulttuurinen kestävyys ja kahdeksantena sitten ilmastoyhteistyö ja asiakasosallisuuden kehittäminen. Ja työpajassa käytettiin hyvin monipuolisesti erilaisia menetelmiä yhteiskehittämisen tukena. Ja tässä on listattuna niistä osa, mutta tuolla sitten lopullisessa meidän käsikirjassa näitä enemmänkin esitellään. Ja nämä menetelmät pohjautu suurilta osin muotoilullisiin menetelmiin ja tämmöisen tulevaisuustyöskentelyn metodeihin. Ja pyrittiin näiden kautta sitten mahdollistamaan erilaisia osallisuuden tapoja ja tuomaan asukkaiden ajattelua näkyväksi ja myöskin tuomaan sit tutuksi näitä menetelmiä, että he voisivat sitten näitä käyttää ja soveltaa myöskin omiin tarpeisiinsa. Ja tässä vielä yksi esimerkki siitä, miten näitä asukkaiden ideoita työpajan lopuksi sitten kerättiin yhteen. Eli tässä kolmanteen työpajaan liittyvä tämmöinen visiotaulu koonti, jossa asukkaiden ajatuksia koottiin tämmöiseen kuvamuotoon kestävän tulevaisuuden kaupunkiympäristöstä. Siinä nyt ei tekstejä näy, mutta tosi kivoja ideoita saatiin tähän koottua. Mutta annan tästä seuraavaksi puheenvuoron Suville, niin päästään tuohon itse käsikirjaan katsomaan vähän, että mitä sieltä sitten löytyy. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Mä jatkan tästä sitten kertomaan vähän tästä meidän käsikirjasta, joka oli tavoitteenakin, että hankkeessa tehdään sitten lopuksi näistä meidän opeista, jotta muutkin kuntatoimijat ja osallistujat sitten tästä hyötyisi. Väitän kyllä, että täällä on paljon ehkä semmoisia oppeja, mistä voi hyötyä, vaikka ei kuntatoimija tai kunnan kehittäjä olekaan, että kannattaa sitten tutustua ja tosissaan niin kuin puhe oli, niin tämä lähetetään sitten kaikille osallistujille, jahka nyt viimeiset muokkaukset saadaan siihen tehtyä. Tässä on sisällysluettelo. Tosissaan nämä dioilla näkyvä teksti saattaa nyt olla aika pientä, mutta älkää hätääntykö, me pyritään puhumaan kaikki oleellinen ja sitten kun saatte käsikirjan digitaalisesti käsiinne, niin voitte sitten lukea tarkemmin. Mutta tässä vaan ihan nopeasti vilautetaan sisältöä, mitä käsikirjassa tulee olemaan. Eli siellä tietysti kuvataan vähän hanketta ja taustaa, miksi tähän työhön on lähdetty ja tällaiseen kokeiluun. Mutta sitten on pyritty kuvaamaan aika tai mahdollisimman seikkaperäisesti mietitty, että juuri niitä kohtia, mitkä ehkä muita sitten hyödyttäisi erityisesti, niin kuvattiin hankkeen käynnistystä ihan sitten, kun tämä asukasryhmä koottiin ja lähdettiin yhdessä heidän kanssa toimimaan, niin näitä steppejä. Yksi kappale on nimenomaan suunnittelusta ja valmistelusta myös. Siellä on aikataulu kuvattu tällaisella aikajanalla, mistä sitten näkee muun muassa, että kuinka paljon mihinkin vaiheeseen on meillä käytetty aikaa, niin voi sitten ehkä siitä saada itselleen sitten apua, jos vaikka tällaista asukaspaneelimaista toimintaa suunnittelee siellä omassa työssä. No, toteutus me kuvataan per työpaja, jokainen työpaja erikseen käsikirjassa ja yksi kappale on lopuksi omistettu näille opeille, joita nyt sitten nostan tässä esityksessä vähän tarkemmin esiin. Eli mennään niihin seuraavaksi. Mehän kerättiin tosissaan palautetta hyvin tiiviisti sekä ennen kuin tämä asukasryhmän toiminta käynnistyi sitten kun työpajailtiin asukasryhmän kanssa, niin jokaisen työpajan jälkeen aina lähti sama kysymyspatteristo käytännössä palautetta. Ja pyrittiin myös sitten korjaamaan tietysti toimintaa, jos nähtiin, että siellä on selvästi jotakin, mitä voidaan heti sitten vaikka ottaa mukaan siihen toimintaan näiden palautteidenkin perusteella. Viimeisessä työpajassa sitten lisäksi reflektoitiin yhdessä asukasryhmän kanssa, että miten tämä yhteinen matka meni ja mitä sitten jatkossa voitaisiin tehdä ehkä paremmin ja miten ryhmän jatko ylipäätään koettiin, että koettiinko tämä yhteinen työskentely hyödyllisenä, mutta tässä on ihan asukkaiden näistä palautteista nostoja ja näitä nimenomaan positiivisia asioita ja vahvuuksia tällaisen asukasryhmän toiminnassa. Siellä koettiin, että oli ihanaa, että oli samanhenkisiä ihmisiä. Meillähän oli meidän asukashaussa yhtenä
itse asiassa melkein niin kuin, no, muutama kriteeri meillä oli tähän ryhmän valintaan, ja yksi oli nimenomaan se, että me haluttiin tähän ryhmään kestävästä kehityksestä kiinnostuneita ihmisiä, eli tehtiin se ikään kuin linjaveto siinä vaiheessa, sillä tavalla pyrkien varmistamaan sitten, että saadaan mukaan asukkaat, jotka sitoutuu myös työskentelemään tuon kohtuu intensiivisen ajan sitten meidän kanssa, kun meillä yhteensä 8 työpajaa, niin se on aika paljon kuitenkin sitten omistaa sitä aikaa. Mutta samalla arvostettiin ryhmän moninaisuutta. Meillähän oli siinä kyllä varmasti onneakin matkassa, että saatiin oikeasti ja aidosti taustoiltaan monipuolinen asukasryhmä meidän kanssa yhteistyöhön. Koettiin, että se on ollut osallistava inklusiivinen ryhmä, on saatu kokemuksia vaikuttamisesta ja on pystynyt tuomaan niitä omia ideoitaan esiin. On koettu, että se on sitouttanut myös. Ja sitten erityisesti tämä lämmitti sydäntä, että asukkaat on kokenut ihanana tai mukavana sen, että he on päässyt vuorovaikutukseen ja dialogiin kaupungin asiantuntijoiden ja virkahenkilöiden kanssa ja olla niin kuin lähellä kaupunkia ja ilmaista niitä ideoita keskusteluissa ja päästä niin kuin vaikuttamaan ja tosissaan vaihtamaan niitä mielipiteitä ilman turhaa byrokratiaa. Järjestelystä saatiin aika paljon myös kiitosta ja ollaan kyllä iloisia, että niihin pyrittiinkin panostamaan. Siitä ehkä lisää myös tässä, eli käsikirjassa tulee olemaan tällainen osio kuin 8 pikaoppia, lue ainakin nämä. Eli jos mitään muuta ette käsikirjasta jaksa tai ei muuten tunnu hyödylliseltä, niin lukekaa edes tämä sivu. Eli tässä me ollaan pyritty tiivistämään nämä meidän niin kuin parhaimmat, mitä halutaan ottaa ikään kuin mukaan sitten, jos jatkossa tällaista toimintaa tullaan järjestämään. Eli käyn nyt nämä kohtakohdalla tässä lyhyesti läpi. Eli me koettiin, että kannattaa rakentaa yhdessä heti sieltä alusta pitäen. Ja tämä tarkoittaa tai liittyy ikään kuin näihin yhteiskehittämisenkin periaatteisiin siitä, että lähdetään tekemään heti alusta yhdessä vastoin kuin, että vaikka me täällä kaupungin asiantuntijat valmisteltaisiin melkein loppuun asti joku asia ja sitten haettaisiin hyväksyntää asukkailta myöhemmässä vaiheessa, mutta me koettiin, että mitä varhaisemmassa vaiheessa otat asukkaatkin ja muut yhteistyökumppanit mukaan tämän itse toiminnan suunnitteluun, niin sitä paremmin kaikki sitoutuu siihen ja pysyy sitten toiminnassa varmasti mukanakin. Eli meillä oli mukana tässä kaupungin muita yksiköitä, tehtiin paljon hyvää ja tiivistä yhteistyötä ja pyrittiin siinä alussa paljon sparrailemaan näiden muiden yksiköiden kanssa, mitä tarpeita heillä olisi kuulla asukkaita ja miten he kokisivat, että tällainen toiminta kannattaisi järjestää. Käytiin keskustelua myös yhden asukasryhmän kanssa ennen sit asukashakua. No sitten koettiin tällainen vaikuttavuussuunnittelu erittäin hyödylliseksi meille, eli me lähdettiin sitten jo siinä alkuvaiheessa ennen tämän asukasryhmän toiminnan käynnistymistä niin hahmottelemaan tätä meidän ajatusta, mitä tämä toiminta olisi, niin tällaiselle vaikuttavuusportaikolle, eli tämä IOOI-malli, jos mahdollisesti joillekin on tuttu, mutta googlaamalla varmasti löytyy. Me koettiin, että se on yksi helppo ja kätevä työkalu, niitä on varmasti muitakin, mutta tässäkin tietysti se ajoitus on tärkeä, eli kannattaa niin kuin ainakin sen, mitä me tästä opittiin, niin sitä vaikuttavuutta kannattaa lähteä myös sieltä heti alusta hahmottelemaan. Se auttoi meitä tosi paljon siinä, että me ylipäätään niin kuin pystyttiin itsekin niin kuin ymmärtämään entistä syvällisemmin, että mihin me tällä tähdätään, mihin vaikka pidemmän aikavälin vaikutuksiin ja vaikuttavuuteen me tällä hankkeella tähdätään, mihin muutokseen me halutaan, että tämä hanke sitten vaikuttaa. Ja sen avulla me koettiin myös mittareiden asettaminen oli tosi paljon helpompaa, kun me haluttiin myös välttää sitä, mitä ehkä perinteisesti, kun mittareita asetetaan, on se sitten hankkeelle tai muulle toiminnalle, niitä asetetaan monesti juuri se niin kuin panoksille ja niistä saataviin suoriin tuotoksiin, niin me haluttiin, että meillä on myös mittareita, jotka pyrkii mittaamaan sitä niin kuin vaikuttavuutta, vaikkakin se on pidemmällä aikavälillä, se on vaikeaa, mutta haluttiin siihen pyrkiä. No sitten luottamuksen rakentaminen on avain onnistuneelle yhteistyölle. Tämä on varmaan tätä kuulee aika
monesta paikasta, mutta tätä ei voi liikaa korostaa. Eli me panostettiin heti alkuvaiheessa, heti ensimmäisessä työpajassa asukkaiden kanssa tutustumiseen, ryhmäytymiseen ja luottamuksen rakentamiseen. Ja me tietysti sitten koko matkan varrella pyrittiin pitämään siitä kiinni. Ja ilman sitä luottamusta niin ei ole aitoa sellaista hyvää yhteistä dialogia eikä yhteistyötä. Et se on kyllä niin kun perusta kaikelle onnistuneelle yhteistyölle. Ja sitten huomattiin myös, tai ajatellaan niin, että kannattaa myös ryhmälle sanottaa sitä, että miksi vaikka siihen käytetään aikaa, siihen tutustumiseen. Voi olla, että joskus vaikka niin sanotut tutustumisleikit saattaa joissakuissa aiheuttaa ihmetystä, että no miksi tähän nyt käytetään aikaa, että mennään suoraan asiaan, mutta en nyt tiedä, oliko se tämän ryhmän kanssa varsinaisesti, mutta koettiin, että sitä on hyödyllistä kyllä myös sanoittaa auki. No sitten tämä työskentely kumppaneina vaatii arvostusta, niin se oli ehkä se meidän niin kuin tai se vahvistui tässä niin kuin näiden oppien perusteella se ajatus siitä, että me ensinnäkin haluttiin nimetä ryhmä asukaskumppaneiksi ja just pitää tätä niin kuin ajatusta yllä siitä, että me ollaan kumppaneita ja toivottavasti myös sellaisia tasavertaisia kumppaneita siellä ja varsinkin siellä yhteisissä keskusteluissa oltiinkin. Ja on myös tärkeää niin osoittaa asukkaille sitä arvostusta siitä, että he omistaa aikaansa niin paljon sitten kaupungin kehittämiseen, ja jos ei ole mahdollista vaikka rahallisesti kompensoida sitä osallistumista, mikä tässä tapauksessa ei ainakaan me siihen nyt keinoa löydetty, niin voi osoittaa sen arvostuksen myös muilla tavoilla, esimerkiksi varmistamalla laadukkaita kohtaamisia ja sen, että tulee se kuulluksi tulemisen tunne, ja hyvillä työpajajärjestelyillä muun muassa. Meillä oli aina melkoisen hyvät tarjoilut siellä työpajoissa, ja muut järjestelyt pyrittiin tekemään hyvin, että osoitettiin silläkin, että me arvostetaan aidosti sitä asukkaiden panosta. No sitten kytkettä toiminta tiiviistä kaupungin tekemiseen. Kaupunkisanan kohdalle voitte vaihtaa oman organisaation, jos niikseen tulee, riippuu varmaan kontekstissa, mutta meillä kun aiheena oli kestävä kehitys kaupungilla, niin sehän tietysti kattaa kaiken kaupungin toiminnan hyvin laajasti. Ja me haluttiinkin tehdä yhteistyötä, kun meillä työpajojen teemat oli hyvin laajoja, niin sitten kaupungin eri yksiköiden kanssa, joissa varsinkin sitä substanssiosaamista niistä teemoista löytyy. Ja sillä tavalla me pyrittiin myös varmistumaan siitä, että ne tarpeet siihen osallistamiseen on niin kuin aitoja ja ajankohtaisia siellä yksiköissä, että on tarve lähtöistä osallistamista eikä sitten mitään ainakaan näennäis osallistamista. Ja huomattiin tietysti iloksemme, että yhteistyö ja yhteinen ymmärrys taas lisääntyy myös kaupungin sisäisessä toiminnassa. No, viestintä on taitolaji aina, ja me tiedettiin, että meillä tulee olemaan aika pitkä yhteinen polku sitten asukkaiden kanssa, tai pitkä ja pitkä, mutta ainakin intensiivinen, 8 työpajaa yhteensä heidän kanssa oltiin, niin toi meidän viestintä oli ennen kaikkea niin kuin ennakkoviesti yleensä ennen työpajaa, ja siinä annettiin tietysti niin kuin työpajan tiedot ja aikataulut ja sitten tällaisia ennakkomateriaaleja, jos halusi tutustua aiheeseen jo etukäteen ja laajemmin. Ja työpajan jälkeen sitten lähti aina palautekyselyä työpajamateriaalit. Me haluttiin välttää informaatioähkyä ja liikaa viestin tykittämistä asukkaille, joten pyrittiin aina miettimään tarkkaan, että meiltä sitten jatkuvalla syötöllä viestiä lähde, mutta mehän perustettiin myös, se oli asukkaiden itsensä idea, niin tälle yhteinen suljettu Facebook-ryhmä, jossa sitten sai käydä sellaista vapaamuotoisempaa keskustelua, ja myöhemmässä vaiheessa vietiin sitten nämä työpajojen välillä annetut vihreä kädenjälkihaasteet myös sitten sinne Facebookiin, tai siellä pystyi niitä jakamaan. No tuossa palautteesta mainitsinkin jo vähän lyhyesti. Me kerättiin tosissaan aika paljon sitä palautetta, ja me haluttiin myös olla niin kuin responsiivisia sen suhteen, että aina jos siellä tuli jotakin, mitä me pystytään heti koppaamaan mukaan ja toteuttamaan, niin me pyrittiin aina se tekemään. Et me haluttiin myös näyttää, että me ollaan avoimia myös rakentavalle palautteelle,
Ja sitten toisaaltahan se vaatii sitä, että siinä on sitä joustavuutta myös, että on valmis muuttamaan sitä omaa toimintaa, että ne suunnitelmat ei ole kiveen kirjoitettuja välttämättä missään vaiheessa, että se vähän iteratiivinen ote, mutta se vaatii tietysti sitten aika paljon niin kuin sellaista joustavaa asennetta. No sitten viimeisenä muunkieliset ja erityistarpeet, niin kuin niiden huomiointi, niin se on varmaan aika itsestäänselvyys myös tänä päivänä, mutta sitäkään ei voi liikaa korostaa, että jos niitä erityistarpeita ei huomioida, niin saattaa kyllä estää sitä osallistumista täyspainoisesti ja niin kuin pahimmassa tapauksessa kokonaan. Ja meillä oli sitten ilo, että me saatiin 5 henkilöä, jotka oli niin kuin maahanmuuttajataustaisia henkilöitä, ja heidän äidinkieli ei ollut suomi, ja me tehtiin sitten se ratkaisu, että me otettiin englanti siihen tukikieleksi sillä tavalla, että me käännettiin kaikki esitysmateriaalit englanniksi ja annettiin heille aina sinne työpajaan, että he voi seurata esitystä sitten siitä englanninkielisestä versiosta, ja sitten aina ennakkomateriaalit pyrittiin löytämään myös, että siellä löytyy englanninkielisiä lähteitä. Lisäksi sitten ryhmätyöskentelyissä tarpeen mukaan aina perustettiin yksi ryhmä, joka puhuu pelkästään englantia, ja moni tämän asukasryhmän ihan kantasuomalaistakin sitten mielellään aina oli siinä ryhmässä, että heillä oli hyvä englanninkielen taito, ja haluttiin nyt tämän myös niin, että ei sitten tehdä sellaista kahtia jakoa tai ainakaan vahvisteta sellaista, että maahanmuuttajataustaiset aina olisi omassa ryhmässään, vaan se sitten meni kivasti, että he jakaantui kyllä sitten. Että osa heistä osasi myös suomea sen verran hyvin, että koki mahdollisuus olla tai puhua siellä suomeksi. No sitten niitä toiminnasta opittua, että ehkä vähän sellaisia, en tiedä nyt sudenkuoppia, mutta ainakin asioita, mitä havaittiin, että seuraavan kerran voidaan miettiä, että miten voitaisiin parantaa erityisesti näissä kohdissa sitä toimintaa. Ja tässä oikealla tuolla värisellä pohjalla näkyy asukkaiden itsensä nimeämiä kehittämiskohteita ryhmän toiminnassa. Ja en tiedä paljon, mutta jonkin verran tuli muutamia palautteita siitä myös niin kuin työpajojen jälkeen, että konkretia puuttuu. Ja näissä viimeisissä palautteissa, mitkä näkyy tässä, niin siellä on myös tämä konkretian puute ja voi heikentää motivaatiota ja konkretia ja todellinen vaikuttavuus puuttuu. Ja me osittain ajatellaan, että se voi mahdollisesti johtua myös siitä, että meillä oli vahvasti tämä tulevaisuusorientaatio yhtenä punaisena lankana näissä työpajoissa aina mukana. Eli me tehtiin aika paljon sellaista niin kuin tulevaisuuden visiointia, ja siinä sitten helposti voi tulla varmasti se nimenomaan tämä ajatus siitä, että konkretiaa ei siinä sitten ole ja mihin niitä nyt sitten tullaan käyttämään todellisuudessa niitä ideoita ja näin. Se taitaa olla tuossa yksi kohta myös tässä vasemmalla puolella, että tulevaisuustyöskentely vaatii usein harjoitusta. Näinhän se on, että se on ihan todettuakin, että joiltain ihmisiltä se tulee vähän niin kuin luonnostaan, että osataan unelmoida sitä ja visioida tulevaisuutta. Ja sitten jotkut ihmiset vaatii ehkä enemmän siihen totuttelua ja harjoitusta. Ja me pyrittiinkin sitten sanottamaan, että miksi me sitä tehdään, miksi se on tärkeää joka tapauksessa, jos me kaupungin työntekijöiden joudutaan visioimaan ja miettimään, että no miltä se Espoo näyttää sitten tulevina vuosina, niin totta kai me halutaan asukkaat siihen työskentelyyn mukaan. Mutta tähän ehkä sitten voidaan vielä miettiä vielä, että niin kuin keinoja, että miten sitä voisi sanottaa paremmin tai tuoda jotenkin sitä sen tulevaisuustyöskentelyn tarkoitusta ja vaikuttavuutta vielä paremmin esille, että ehkä me ei niin kuin onnistuttu ihan kaikkia ainakaan ryhmästä siitä vakuuttamaan, vaikka toisaalta sitten kaikki tai osa oli varmasti ihan tyytyväisiäkin siihen. No noista asukkaiden kehittämiskohteista, niin toivottiin enemmän käytännön tekemistä. Ja siinä sitten huomattiinkin, että tämä niin sanottu muutoksentekijä, muutosagenttityö kaipaa varmasti vähän enemmän tukea. Et meillä oli se tässä hankkeessa ehkä ikään kuin tällaisena sivujuontajana, joka tuli meille mukaan vähän niin kuin lennossa, ja huomattiin kyllä, että se oli varmasti hyvä idea ottaa se mukaan, mutta siihen olisi tarvinnut enemmän
aikaa ja panostusta, että jos halutaan, että on tällaista itsenäistä tekemistä työpajojen välillä tai tapaamisten välillä, niin tota, sitä voisi jotenkin, tai voitaisiin miettiä, että miten sitten tuettaisiin paremmin. Ja sitten myös me koettiin, että meillä oli aina aikamoinen aikapaine, kun meillä ei niin paljon asiaa ja tekemistä niissä työpajoissa. Meidän työpajathan oli pääasiassa 3 tunnin mittaisia, mutta tuntui, että aina loppui aika kesken. Meillä oli toki paljon sitä ryhmätyöskentelyä ja keskusteluja. Niin koettiin sitten, että niissä ei ollut aikaa jakaa ehkä niitä tehtyjä kädenjälkihaasteita sitten tarpeeksi, että se olisi ollut kiva, että siihen olisi ollut enemmän aikaa. Ja sitten mietittiin, että jatkossa sitten, jos tällainen paneeli vaikka tulisi, niin voisi yhdistää siihen toiminnallista tekemistä enemmän, että olisi vaikka tutustumisretkiä tai sitten yhteisiä talkoita tai mitä se ikinä on, mikä tuo heti sitä konkretian tuntua sitten näin työpajatyöskentelyn rinnalle. No sitten asukkaiden kommenteista, että vain aiheessa kiinnostuneet osallistuvat, Vastarannan kiiski ja hankala saada mukaan, oli aihe mikä tahansa, niin se on varmasti juuri näin. Ja me, niin kuin alussa sanoinkin, niin meillä oli se linjaveto, että me toivottiin tähän ryhmään nyt tässä vaiheessa aiheesta kiinnostuneita, mutta olisi hyvä kyllä pyrkiä sitten ehkä saamaan myös henkilöitä, jotka ei sitten niinkään ole kiinnostuneita, että se olisi sitten se seuraava vaihe, kun ollaan päästy nyt ensimmäisessä vaiheessa kokeilemaan ylipäätään tällaista kestävän kehityksen asukaspaneelitoimintaa. No sitten tosissaan tämä on ehkä yleinen toteamus meillä näistä opeista, että laadukas osallistamistyö vaatii henkilöresursseja. Sitä ei kannata väheksyä, että se hoituu vaan siinä jonkun työn rinnalla, että työpajojen suunnittelu vaatii kyllä aikaa ja se toteutus myös. Yleensähän niitä sitten me järjestettiin kaikki työpajat ilta-aikoina, että työssäkäyvät pääsee myös mukaan, niin se vaatii sitten sitä iltatyöskentelyä myös. Ja sitten meillä oli kaupungin eri yksiköistä asiantuntijoita aina mukana joko pitämässä alustuksia tai osallistumissa ihan vaan niin kuin ryhmäkeskusteluihin ja kuulemaan niin kuin asukkaita. Niin, just se, että vaatii heiltä tosissaan sit niitä iltatöitä, mutta kyllä se varmasti sitten antaakin paljon ja mahdollisuuden sitten tällaisen niin kuin hyvään fasilitoituun kohtaamiseen asukkaiden kanssa. Ja toivottavasti siinä juuri tämä ymmärrys ja arvostus lisääntyy puoli ja toisin. No yksi sitten tosi tärkeä, mitä niin kuin me jatkossa mietitään varmasti, on se, että miten me pystytään todentamaan ja kuvaamaan niitä asukkailta saatuja ideoita ja miten ne sitten lähtee siitä eteenpäin ja käyttöön. Eli todellisuushan on monesti esimerkiksi kunnan työssä, että me saadaan paljon ideoita ja niitä kaikkia ei voida tietysti toteuttaa välttämättä ikinä, että täytyy kompromisseja tehdä, mutta myös ne hyvät ideat, jotka halutaankin toteuttaa, ne ei välttämättä lähde heti toteutukseen tai johda niin kuin konkreettisiin toimenpiteisiin heti, joten se niin kuin aiheuttaa sen, että on, tai asukkailla voi olla mielikuva, että no tällä nyt ei ollut sit mitään merkitystä. Ja sitten kun se idea ehkä joskus myöhemmin toteutuu, niin voi olla myös hankala viestiä siitä ja sen seuranta. Eli siihen me kyllä vielä kaivataan niin kuin paljon niin kuin lisäpohdintaa ja seuraavan kerran pyritään niin kuin kiinnittämään siihen sitten enemmän huomiota. Mutta meidän ehkä summa summarum toteamus tämän kokemuksen perusteella on se, että tällainen asukaspaneelitoiminta soveltuu erittäin hyvin kestävän kehityksen työn rinnalle. Eli se, että me työskennellään pidempiaikaisesti, säännöllisesti yhden ryhmän kanssa, niin mahdollistaa just sen yhteistyön syventymistä ja just sen ymmärryksen lisääntymistä, sitä yhteisoppimista. Ja nimenomaan kestävä kehitys teemanahan on niin laaja ja se on myös samalla hyvin kompleksinen se vaatii sitä niin kuin myös ymmärryksen lisääntymistä ja oppimista, niin tällaisessa työskentelyssä sitä on helppo tuoda siihen mukaan, että meillähän oli aina juuri ne asiantuntija-alustukset jokaisen työpajan alussa ja asiantuntijoita monesti myös sit keskustelemassa niissä työpajoissa sitten lisää asukkaiden kanssa.
Mutta me nostettiin täältä tavallaan, että me koettiin, me käytettiin tämän puntaroivan demokratian periaatteita, ja sitten toinen tämä tosissaan punainen lanka oli tämä tulevaisuuspohdinta, niin erityisesti koettiin, että ne mahdollistuu kyllä erittäin hyvin tällaisessa yhteisessä säännöllisessä pitkäjänteisessä työskentelyssä saman ryhmän kanssa. Eli juuri tuo, mitä mainitsinkin puntaroissa demokratiasta, että kun tietoisuuskin niistä teemoista, kompleksisista teemoista lisääntyy, niin pystyy tekemään sitten enemmän ehkä tietoon perustuvia suosituksia tai näkökulmia tuomaan esille. Ja sitten tulevaisuuspohdinta tosissaan, niin kuin koettiin, että erityisesti myös on tällaisessa mahdollistuu ehkä paremmin tai vielä paremmin kuin siinä, että on yksittäisiä pistemäisiä työskentelyjä tai kohtaamisia asukkaiden kanssa. Mutta sitten lähestytäänkin loppua ennen meidän keskustelua ja kysymysosiota. Mitä seuraavaksi? Se on aina kiinnostavaa tietää. No, käsikirjasta olikin mainintoja jo, että se jaetaan teille osallistujille, mutta se jaetaan myös ihan avoimesti tuolla meidän Espoon kaupungin verkkosivuilla ja kaikissa mahdollisissa viestintäkanavissa, missä vain pystytään. Ja kuten Sanna taisikin alussa mainita, meillä on näitä kansainvälisiä hankkeita ja kumppaneita sitä kautta, niin heille myös jaetaan tästä käsikirjasta tehty englanninkielinen versio. Sitä on myös kovasti kyselty muutamien kumppanien toimesta. No, Espoon kaupungilla on tavoite ylipäätään lisätä asukaspaneelitoimintaa osana asukkaiden osallistamista ja tällaista asukastoiminnan mallia. Ja tämän tavoitteen edistämiseksi niin kaupunki järjestää koulutuksia henkilökunnalleen, ja nyt me pidetään itse asiassa jo ensi viikolla koulutus asukaspaneelitoiminnasta henkilöstölle, ja tämä TUPA-hanke on nyt siellä yhtenä case-esimerkkinä, joten pystytään niin kuin siihenkin kontribuoimaan tähän ikään kuin kaupungin laajempaan tavoitteeseen, ja tämä meidän kokemus hyödyttää sitä suuresti. Ja kaupungin ohjelmatyön, eli näiden poikkihallinnollisten ohjelmien, tämä hankehan oli meidän Kestävä Espoo poikkihallinnollisen ohjelman rinnalla toiminut hanke. Nyt sitten tullaan tätä esittelemään muillekin poikkihallinnollisille ohjelmille ja suosittelemaan ja harkitsemaan sitten, että varsinkin tuollaisen ohjelmatyön rinnalla voisiko paneelia käyttää jopa sen koko ohjelman ajan, ja nehän on näitä valtuustokauden mittaisia ohjelmia. Hyvä. Mutta sitten olisi aikaa kysymyksille ja kommenteille, ja me laitetaan nauhoitus täältä kiinni, niin tätä osiota ei enää nauhoiteta.